että kaikki tekniikka löytyy ja myös muu puoli on, hän on notkea ja hyvä myös luistelutaidoltaan, eli ehkä vielä aika pieniä ja se nuoruus näkyy, mutta lupaava. Ja lupaavasti Tsiun aloittaakin kolmoisflippi kolmoistulppiyhdistelmällä. Wow. Ja kaksoisaksel kolmoistulppiyhdistelmä. Siinä on hyvillä pisteillä lähdetään liikkeelle. Ja kolmoislutsi. Tässä Tsiunilla on ehkä semmoinen pieni tekniikkavirhe, joka joillakin luistelijoilla se hieman kääntyy sisäterälle tuossa lähdössä, vaikka luts kuuluisi lähteä taakse ulkokaarelta ja siitä sitten annetaan pieni tämmöinen edge call eli merkintä ja siitä tuomarit sitten laatupisteissä hieman rokottavat, mutta ei sinänsä iso virhe. Hänellä on hyvin aurinkoinen olemus, vaikka onkin keskittynyt, mutta jotenkin sellainen herttainen. Se itseänikin kyllä hänessä on jotenkin, tykkää juuri tästä, miten että tämä ei ole niin vakavaa ja osaa nimenomaan nauttia siitä luistelusta. Ja hyvin jatkaa, 3 hypy-yhdistelmä nähtiin siinä. Hyvä tahti jatkuu, kolmoisflip. Ja myös ritti napsahtaa helposti. Ja viimeinen hyppy, kaksoisaksel. Se taisi olla puhdas ohjelma. Kyllä, upea ohjelma nuorelta kiinalaiselta. Ja vaikea myös. Olen joka päivä jaksanut ihailla tätä kanadalaisyleisön asiantuntemusta ja sitä, kuinka he palkitsevat huippusuorituksen riippumatta siitä, mistä urheilija tulee. Nimenomaan Kanada on kyllä ihana maa luistella. Siellä on, niin kuin sanoit, niin tosi asiantunteva yleisö, mutta myös kaikille tasapuolinen. Ja kyllä ei nämä turhat standing ovationit ole, ne ei ihan joka kulttuurissa kuulu.
Pohjois-Amerikkaan ne kuuluu, mutta eikä niitä sielläkään tuhlailla. Kyllä se sitten, kun sen paikka on, niin yleisö sen suosionsa antaa ja osoittaa. Tchaikovskin Sleeping Beauty oli siinä musiikkina. Tämä ei ole enää mikään nukkuva tähti, päinvastoin. Lee Ji-jun viimeistään näissä maailmanmestaruuskisoissa on osoittanut kyllä oman potentiaalinsa ja se on melkoinen. Aasian ote jotenkin vaan tuntuu vahvistuvan ja vahvistuvan taitoluistelussa. Japanin naisten ja miesten vahva taso on tietysti tiedetty jo pitkään. Etelä-Korea ja nyt sitten ehkä viimeisimpänä yksiluistelun puolella Kiina tekee kyllä kovaa jälkeä. Ja tietysti sieltä maasta potentiaalia löytyy. Kyllä sieltä on Kiina aina ollut ihan suht hyvä taitoluistelumaa ja varsinkin pareja Parit erityisesti. on ihan erityisesti löytynyt. Mikä on ollut kiva nähdä, niin nykyään nämä tytötkin on hymyileviä ja huomaa, että sitä tehdään hyvässä hengessä ja oikein hyvältä näyttää. Ja laajalta sieltä tulee monia hyviä tyttöjä. Mikä osaltaan vaan nostaa kilpailun tasoa ja palvelee sitten tietysti lajia monilla tavoin. 2 seuraavat maailmanmestaruuskisathan luistellaan Aasiassa, jos järjestyksen nyt oikein